Mun nimi on Leija Hotti. Olen optometristi Helsingistä 35 vuotta. Mä oon Espoossa syntynyt ja aika nopeasti siitä ollaan muutettu Lohjalle. Mä oon Lohjalla elänyt sitten lapsuuteni ja nuoruuteni ja siellä käynyt ala-asteet, yläasteet ja lukion. Mä oon lukiosta kirjoittanut 2005 keväällä. Sen jälkeen sitten hakeutunut sieltä optometristin koulutusohjelmaan Metropoliaan Helsinkiin. No, optometrian valinta ei ollut mulle mikään semmoinen itsestäänselvyys. Lukioikäisenä ei juurikaan tiedä, mitä sitä haluaa elämällään tehdä tai mihin sitä haluaa suunnata. Ja äidin kanssa joskus mietittiin kauheasti, että mikä mulle voisi sopia. Sitten mietittiin semmoisia siistejä sisätyöammatteja ja jostakin tuli sitten mieleen vaan optikon työ. No, vapaa-ajalla tällä hetkellä niin hirveän paljon vietä aikaa mun koirani kanssa. Hertta on 2,5-vuotias ranskan bulldogki ja ulkoillaan paljon ja tehdään semmoisia arkisia juttuja. Mutta sitten sen lisäksi oikeastaan sitten kaikki loppuvapaa-aika niin menee jonkunlaisessa urheilussa. Et mä harrastan tosi monipuolisesti urheilua. Tälleen talviaikaa niin pääasiassa käyn kuntosalilla, jos sinne pääsee. Tällä hetkellä ei pääse, mutta normaalisti kävisin kuntosalilla ja sitten uimassa tosi paljon. Ja sitten heti kun säät sallii, niin et ulkona voi muuten harrastaa, niin sitten käy juoksemassa ja pyöräilen. No, mä olin jo opiskelujen aikana tehnyt optikkoliikkeessä töitä. Mä olin silmäasemalla optikkoliikkeessä ja sitten mä olin Specsaversillä. Silloin kun mä valmistuin ja mä sitten jäin Specsaversille hommiin ja siinä vierähti joitain vuosia eri myymälöissä. Sitten siitä 2014 mä oon siirtynyt Instru-optiikalle sitten tuohon Aleksin Instruun Helsingin keskustaan. Aleksin Instrussa oikeastaan jo siitä lähtien kun mä sinne hain, oli aika selkeä ajatus se, että siellä oli tarve sille, että joku rupeisi tekemään kovien piilolinssien ja erikoispiilolinssien kanssa sitten töitä. Ja Paavilaisen Matti, joka on alalla oikein perehtynyt ja guru asiassa, niin oli siellä hommissa sitten ja mä pääsin Paavilaisen Matin oppeihin sitten heti siitä, kun siellä aloitin. Ja Matti jäi eläkkeelle, minkä jälkeen sitten oikeastaan kovien piilolinssien ja erikoispiilolinssien sovittaminen sitten siirtyi mun harteille ja mä oon siitä asti sitä sitten pääsääntöisesti Instrussa pääkaupunkiseudulla tehnyt. Kovien piilolinssien sovittaminen, erikoispiilolinssien sovittaminen on mun mielestä semmoista niin kuin haastavaa optikon työtä. Se vaatii erityisosaamista, se vaatii perehtymistä siihen asiaan. Ja kaikki potilaat ja silmät ja näkeminen jokaisen kohdalla on aina yksilöllinen ja jokainen potilas on niin kuin omalla tavallaan aina haastava. Ja mä nautin siitä sen vuoksi hirveän paljon, että mä joudun myös niin kuin itseäni haastamaan hirveän paljon siinä aina, että keksii sitten sen oikean ratkaisun kullekin potilaalle. Ja paljonhan me ollaan yhteistyössä eri sairaanhoitopiirien kanssa ja sitä kautta tulee paljon potilaita myös sitten piilolinssisovituksiin. Ja siellä on tosissaan paljon keratokoonussilmiä, on post-laxic ectasia silmiä ja on sarveiskalvosiirrännäissilmiä, mihin sitten sovitellaan erilaisia vaihtoehtoja. Haasteita siinä on kyllä ihan yllin kyllin. No, mä oon ollut jo oikeastaan ihan sieltä opiskeluajoilta, ennen kuin oon valmistunut optikoksi, niin mä oon aina ollut kiinnostunut tästä silmien tutkimisesta ja niin kuin nimenomaan siitä kliinisemmästä optikon työstä, niin nyt sitten tällä hetkellä mulla on haasteena toi kliinisen optometrian maisterin tutkinto, minkä mä oon aloittanut syksyllä 2021 ja sitä nyt sitten ainakin tässä jonkun aikaa opintojen parissa vietän aikaa ja oon nyt osittaisella opintovapaallakin ja sinne suuntaan varmasti niin kuin lähden viemään omaa osaamista syvemmälle. Tämä mun erikoisosaaminen erikoispiilolinssien osalla, niin meitä tekijöitä on aika vähän tällä hetkellä ja tietenkin toive olisi, että innostuneita optikoita saataisiin siihenkin mukaan enemmän. Mä nautin hirveästi semmoista itseni haastamisesta ja itseni kehittämisestä ja varsinkin nyt sitten tälleen ammatillisesti niin aina uuden oppiminen niin tuo uutta intoa ja semmoista iloa siihen omaan tekemiseen, niin se on varmaan mulle
semmoinen motivaatio. Kyllähän se koko ajan se suunta tuntuu olevan enemmän sinne kliinisemmälle puolelle. Siellä tarvitaan osaajia, siellä tarvitaan ammattitaitoa niin, että pystytään palvelemaan paremmin asiakkaita, potilaita, jotka sitä apua tarvitsee. No, vuoden optikkotitteli itse asiassa tuli mulle kyllä ihan täysin puskista. En osannut sitä ollenkaan odottaa. Merkitsee mulle tietenkin tosi paljon, koska itse ei osaa ajatella sitä omaa tekemistä niin merkityksellisenä, niin on sitten jotenkin tosi hienoa, että joku muu on sen nähnyt ja tuo tämmöisen kunnianosoituksen ja huomionosoituksen. Että se totta kai merkitsee tosi paljon. Hyvä optometristi on mun mielestä monipuolinen, eli kaikin puolin pystyy ja osaa ja hallitsee niin kuin niitä perusosa-alueita, mutta sitten myös löytyy sitä kliinistä osaamista. Ei muuta kuin elämässä eteenpäin.